Kuka opettaja on huono opettaja? Kaksi opettajaa opettaa biologiaa oppilailleen, mutta yksi heistä ei ole esimerkillinen opettaja. Tehtäväsi on selvittää, kuka kahdesta ei täytä hyvän opettajan kriteerejä. Tarkkaile yksityiskohtia huolellisesti ja jaa vastauksesi kommenteissa mahdollisimman pian. Opettaja A näyttää iloiselta ottaessaan selfieitä oppilaidensa kanssa, kun taas opettaja B näyttää erittäin vihaiselta yhden oppilaan arvosanasta. Kuka siis on huono opettaja? Aloitan ajastimen. Aikasi on loppumassa. Jos sanot, että se on opettaja B, olet oikeassa. Hän ei täytä hyvän opettajan kriteerejä, koska hän käyttää matkapuhelinta oppitunnin aikana selfien ottamiseen, eikä hän pukeudu asianmukaisesti opettajan standardeja vastaavaksi.